Ja oikein hyvää perjantaita vain kaikille. Mitä? Sanoitko? Keskiviikko? Jäinkö kiinni? Fuck. Tosi pahoillani kaikille. Kaikille todella pahoillani, että video ole tullut viime aikoina ja varsinkin, että top 5 ja pelaajan valinta jäi viime viikolta. Viikolta jäi. Selityksiä. Olin todellakin baarissa. Juoppokuskina. Ehkä pikemminkin, joten en kerännyt perjantaina sitä sitten tekemään. Ja olin hyvin väsynyt lauantaina, viime aikaa joskus kotona. Kuitenkin hyvin väsynyt, olin seuraavanakin päivänä, joten en jaksanut tehdä videoja. Muutenkin nyt on vähän laiskuttanut, pitänyt pientä paussia, mutta hyvitän sen nyt teille, että tuon todellakin teille nyt Top 5, joka on tällä kertaa peliyhtiöt. Parhaat peliyhtiöt, top 5 parhaat peliyhtiöt. Ja mennään asiaan. Tämä on top 5. Ja paikalla numero 5 on tällä kertaa Sony Computer Entertainment, joka on perustettu Tokiossa 1993. Ja todellakin yksi parhaista tämän hetken pelintekijöistä, peliyhtiöistä, jotka todellakin myös ovat tehneet kaikki PlayStationin konsolit ja nämä käsikonsolit, PSP:t ja muut, PS Vitaat ja tämmöset. Todellakin huikea peliyhtiö siis tekee, siis nämä mitä ne ensinnäkin, mitä nämä konsolit, mitä ne on tehnyt, parhaita konsoleita, mitä tällä hetkellä maan päällä kantaa. Ja todellakin aivan mahtava peliyhtiö yksinkertaisesti. Japanilaiset kyllä osaa, siis ne oikeasti osaa, kun ne haluaa tehdä jotain, niin ne osaa. Se on jo muutenkin hieno yhtiö, niin kyllä osaan arvostaa. Kuitenkin, koska tämä on pelikanava, niin puhumme enemmän näistä peleistä. Elikkä pam, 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 siihen ruutuun pamahtaa kaikenlaisia eri pelejä. Esimerkiksi juuri Killzone-pelisarja, aivan mahtava. Rakastuin heti, kun sitä ensimmäisen kertaan pelasin. Ehkä kakkonen ei niin iskenyt pleikkarilla, koska se oli hankala ohjattava, ykköstä en ole ikinä edes pelannut. Mutta kolmonen pelkästään, se oli läpimurto minun pelimaailmassa ja se on yksi parhaimpia pelejä, mitä olen koskaan pelannut. Vanhoista peleistä, ja nyt tietysti tuli uusikin, niin Sly-pelisarja, niin aivan mahtava pleikkari kakkosella, ja mitä nyt minulla se on itselläni pleikkari kolmosella, se HD-versio, myös Jackit. HD-versiona itselläni aivan mahtavia pelisarjoja. Mitäs kaikkea muuta? No totta kai siis kaikki, mitä pleikkarille on pleikkari omat pelit, niin nehän on Sony Computer Entertainmentin tuottamia. Kuten esimerkiksi God of Warit, olisiko täällä mitään muuta? Jack and Dexter sanoin. Motorstormi, huippuautopeli, Gran Turismot. Kaikki tämmöset aivan huikeita, ja sen takia Sony Computer Entertainment on siellä numero 5. Ja sitten mennään numeroon 4. Ja paikalle numero 4 putkahtaa sitten Electronic Arts, eli EA. Ja siis todellakin tämä on myös, mitenkä sen nyt sanois, yksi parhaimpia peliyhtiöitä, jota maapallon kantaa. Siis niin kun mietit, että mitä kaikkia pelejä se on tehnyt, niin siis siinä on huikea liute ja murhaiset yrittää saatana tappaa minut. Elikkä Electronic Arts on 1982 perustettu yhtiö, ja yhdysvaltalainen näyttäisi olevan
mitä, no ei sitä historiastakaan sen enempää. EA ei siis tee mitään konsoleita eikä mitään, siis se on ihan peliyhtiö, jotka todellakin sitten tekevät myös huikeita pelejä, kuten esimerkiksi mitä minun pelihyllystä löytyy, Battlefield-pelisarja, sitten mitäs muuta tuolla on, Mass Effect-pelisarja, aivan huikeita pelejä, siis EA, kiitos siitä. Ehkä sen takia, minkä takia EA ei ole aivan, pitäähän sitä bang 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 sinne niin laittaa niitä pelejä. Elikkä NHL:t, FIFAt, nämä EA Sportsin pelit justiinsa kaikki, Need for Speedit, The Sims, SimCity, kaikki nämä aivan mahtavia pelejä, siis ei kai sitä. Ainoa mikä siinä ehkä kusee, minkä takia, ja EA:ssa kusee, niin on nämä näiden tuotteiden nämä tämmöset kuin nykyään. Siis ennenhän ei mitään ongelmia, mutta nykyään esimerkiksi näitä ongelmia on hirveästi niin EA:lla näissä nettiyhteyksissä ja niiden hoidossa esimerkiksi, mitä nyt tämä juuri esim. Viimeisin mikä tuli, niin SimCityssä oli kauheita ongelmia juuri sen takia, että kun se originista ladattiin, niin se sitten ei päästänyt pelaamaan ja se pelin into laskeutui hyvin paljon ja se pelattavuus siinä kärsi kovasti. Mutta ei sitä sen enempää, EA:kin yksi hienoimmista, kyllä, ei sitä voi muuta sanoa, siis sitä nyt tähän väliin päästään sitten aukomaan. Se oli siis todellakin 4, mutta tähän väliin. Siis tää oli aivan älyttömän vaikea päätös. Siis niin näitten välillä. Siis kaikki tekee, jo kaikilla on ainakin yksi hyvä peli. Et sen, sit sitä pitää ruveta tälleen karsimaan, että älkää nyt suuttuko, että EA on näin pienenä. Mutta EA kuitenkin paikalla numero 4 ja sitten päästään numeroon 3. Yeah, bitch! Pysää. Ja sitten tulikin aika hyvin yllättäen tämä, kun painoin tuota. Paikalla numero 3. 3 on sitten Activision, eli kodien kehittäjä. Perustettu vuonna 1979. Ja tämä on minun mielestä amerikkalainen peliyhtiö. No se on nytten, joo, Santa Monica, Kalifornia, eli siis amerikkalainen peliyhtiö tämäkin. Ja Activision on todellakin oikeastaan pelkästään kodien ansiosta, niin paikalla numero 3. Siis kodit on minun joka päivistä elämääni suurin piirtein, en tunnusta, että olen no life. Mutta siis niin kun se, ne on vaan yksinkertaisesti niin mahtavia pelejä, että pelkästään sen takia saadaan kolmas paikka. Totta kai se näiden tytäryhtiöiden, eli Treyarchin ja Infinity Wardsin ansiosta on, mutta siis kuitenkin näiden kehittäjänä niin Activision on se, joka saa kaiken tämän hienouden aikaan. Oikeastaan sittenhän siihen se kaatuu. Justiinsa Activision tekee kauheen, tai no en nyt sano kauheen, mutta sillä on kyllä sitten taas se, että sillä on aika vähän semmosia hyviä pelejä kodien lisäksi. Että niinku, mä en oikein tiedä, siis jotenkin niissä, tämähän oli esim. Tää nyt, mikä tuli uusi The Walking Dead, se, mikä sen nimi nyt olikaan, en muista nimeä, mutta kun sekin esim. Tuli, niin siis, eihän siis se oli vaan, ei Activision ollut panostanut vaan siihen tai pyytänyt panostamaan, että siis aikaansa jäljessä olevat grafiikat, muuten varmasti aivan älyttömän hyvä peli, mutta niin aikaansa jälkeen, että siis grafiikat mun mielestä niin kuin peleissä, mä oon nykypelaaja, että niin kuin mulle grafiikat on hyvin tärkeitä, niin sen takia Activision paikalla numero 3. Ja mikä sen jälkeen tulee, olisiko vaikka 4? No ei, jos mennään ylöspäin, niin silloin, mutta se taitaa olla 2. Peace. Elikkä seuraavaksi 2. Ja sitten sillä paikalla numero 2, eli peace. Ja pupu korvat.
on Square Enix. Eli vuonna 2003 Square ja Enixin niin yhteenliittymä. Pudum. Yllätys, yllätys, siitä tuli Square Enix. Todellakin on siellä kaksi, koska sanotaanko nyt näin, että ai että. Siis aivan loistava. Siis mikä siinä tekee, niin juuri niin kuin äsken sanoin, niin grafiikat on mulle tärkeitä. Ja siis jos mikä niiden Square Enix ne osaa. Siis se on japanilainen. Japanilaiset osaa kyllä tehdä animea ja tämmöstä. Ja ne on ihan silleen hienon näköistä. Niin kuin kaikki nämä anime-elokuvatkin ja tämmöset, niin ne on hienon näköistä. Niin sitten peleissä se liitetään peliin, niin se on aivan loistava. Siis Final Fantasyt. Nämä uusimmat, mitä mä oon pelannut, mä en oo niitä vanhoja pelannut, joka vähän harmittaa, koska kaikki sanoi, että ne on ollut parempia. Ehkä pitäisi ostaa sellainen vanhempi versio, mutta kuitenkin nämä uudet, niin ne on kauniisti tehty. Just Cause 2, aivan siis se on, niin kun mietit sitä maailmaa, niin siis se on vaan yksinkertaisesti tälläkin hetkellä yksi isoimmista maailmoista, missä niinku... Se on kaunista. Pleikkarillakin kaunista. Tietokoneella kauniimpaa. Kaunista. Mitä enää tarve? Final Fantasy kaunista. Välinäytöt ootan. Siis mä pelaan niitäkin aika paljon sen takia, että mä en oota niitä välinäyttöjä, koska ne on nättiä. Ootan innolla tätä uutta Final Fantasy Lightning's Return muita en oo oikeastaan ikinä pelannut. Enkä on näistä kuullutkaan. MV3:ssa niin julkaisijana Japanissa. Elikkä semmosena ollut myös niin Square Enix mukana. Hyvä teille. Mut siis se on todellakin kakkosena Square Enix. Siis kiitos näistä, sanotaan nyt näin, että hienoimmista, kauneimmista peleistä, mitä mä oon päällään kanssa. Sitten ykkönen, ihan pikkunen madonna. Ykkösen. No, pitäis varmaan kaksi kättä, niin pitäis varmaan tätä pysäytäkin. Ei tää jotain ykkösellä. No, moi. Odotetaan, että Windows Live Movie... Kattokaa kaikki. Nyt se pysäyt. En tiedä minkä takia ritariassa tänne tunkee, mutta siis todellakin paikalla numero 1 on sitten Rockstar. Ja en tietenkään muistanut sitä laittaa tähän auki, joten anteeksi. Rockstar Games tässä. Wikipedia auttaa. Kaikki tietää, kaikki jotka käy koulua, niin tietää, että Rockstar auttaa. Mutta tämäkin oli väärä juttu. Rockstar, avaudu. Fuck, okei. Okay. Elikkä Rockstar Games todellakin siellä numero 1. Täällä ei sanota, milloin tämä on perustettu 1998. Ja tämä siis paikalla numero 1, koska nämä tekevät yksinkertaisesti ehkä parhaita pelejä, mitä niin kuin tälleen voi pelata. Eli ammutaan taas tänne bang kaikenlaisia pelejä, mitä ne on perustanut. Eli ensimmäisenä Grand Theft Auto-sarja, siis se ehkä en tiedä. Ei varmaan yhtään niin kuin sen parempaa pelisarjaa. No on varmasti ehkä jotain, joo. No mut siis monipuolisempaa pelisarjaa ookaan olemassa. Vitonen tulee nyt syksyllä, aivan mielettömän jännittävää ootella sitä. Ja todellakin edeltäjänsäkin IV oli vähän ehkä lepsu, mutta sitten esimerkiksi San Andreas, sitä on tullut aika paljon pelattua nytten multiplayeria. Se on aivan mahtava peli, jos teillä avaintietokoneella se on, niin ostakaa, kun käykää ihmeessä latamassa SAMP. Laittakaa Googlen hakuun, eli SAMP, niin pääsette todellakin tutustumaan San Andreas multiplayeriin. Onhan se aika lagista, koska se ei ole Rockstarin oma tekemä, mutta toivottavasti edes jotain, tai niin kuin se periaate siitä on laitettu sitten B-hen. Max Payne,
ne on Rockstarilta, kiitos siitä. Ihan, oon pelannut vähän aikaa, mutta en niin innostunut siitä ollut, mutta oli ihan mukava peli. Varmasti ne, jotka tykkää siitä, niin ne tykkää oikeasti siitä. Et siis, kyllä mä ymmärrän, että se on varmasti pelattava peli. Midnight Club autopeleistä, se on ehkä varmaan yksi tämänkin hetkistä parhaista autopeleistä. Siis se muokkausmahdollisuus siinä ja se autojen rakennus ja semmonen, niin se on parasta, mitä niin kuin tämänhetkisissä peleissä, autopeleissä siis on ollut. Siis se on yksinkertaisesti niin... Jotain. Mitä? Ainoa vaan, mikä huono siinä oli, niin siinä oli se ajettavuus. Se oli aika könsää ja semmoista. Mutta siis jos siitä oltais lähdetty parantelemaan, niin missä on seuraavat semmoiset pelit? Siis autopelit on laskenut. Ne on laskenut niitten... Niin mut jos tulis uusi, vaikka Midnight Clubi ja sitten Need for Speed yhdistäkään ne, niin... Best game ever autopeli. Ja mitäs muuta? No, jos kaikki tietää PewDiePie, niin sehän pelasi sitä bullyä, niin se näytti ihan hauskalta peliltä. Ja varmasti jotkut muutkin kuin PewDiePie on sitä pelannut, mutta Bully on siis Rockstarilta. Ja Red Dead Redemption, tämä länkkäri, bang bang bang, sekin. Se on just vähän niinku GTA, sekin näyttää tosi nice. Mutta... Se oli yksi. Kiitos. Ja siinä oli viime viikon top 5 tällä viikolla ja sitten toivottavasti tehdään se tämän viikon top 5 tällä viikolla. Mutta kiitos, että katsoitte. Olikohan leen vai jotain, mutta vähän niin pitää parantaa, jos ei niin hyvä ollut, mitä luulitte. Top 5 todellakin tämän viikon perjantaina. Lisää nytten gameplaytä kodia varmaan tulossa huomispäivinä tai jossain vaiheessa kuitenkin kodia nytten, kun PVR tykkää minusta taas ja suostui toimimaan, niin saatiin vähän kuvamatkuu, kaikkea jännää ja semmoista kaikkea kivaa tulossa ja sitten yllätysepisodi on jo yli puolessa välissä, nimittäin niin. Tai no, sanotaan nyt näin, että ensimmäinen, miksikä niitä sanotaan? Ensimmäinen montake on jo yli puolessa välissä, vielä pitää saada muutama. No en sano mitään. Se on sitten yllätys, se tulee. Mä toivon, että siitä tulee hyvää, nimittäin mä yritän panostaa siihen paljon. Mut se jää nähtäväksi. Supatkaa niin ja seuratkaa kanavaa, niin sitten näette. Mulla ei varmaan muuta. Kiitos, että katsoitte. Maxvin täällä ja seuraavaan jaksoon. Moi moi!